Future Crewn tuotua Second Reality-demollaan uskottavuutta PC-skeneen alkoi PC:n suosio demoalustana kääntyä vahvaan kasvuun. PC:n laitteiston nopea kehitys tarjosi koodereille jatkuvasti uusia mahdollisuuksia. Pitkän uran tehnyt kotimainen demoryhmä Complex, joka oli työteliäimmillään 1990-luvun puolessa välissä, muistetaan eritoten vahvasta 3D-osaamisestaan sekä tyylistään. Itse demoskeneen tutustuin 88 vuonna, kun tämmöinen henkilö kuin Jukka O. Kauppinen käveli ovesta sisään. Mä asuin itse tuolla Lahden getossa ja samassa kerrostalossa asui kaveri, jolla me harrastettiin 6D-palla tietokonejuttuja. Mä olin toisen kaverin kanssa tekemässä peliä tehnyt jo pitkään. Mutta sitten tuli Jukka O. Kauppinen, se oli kassillinen diskettejä mukana ja sitten mä tajusin mikä on demoskene ja tavallaan siitä se lähti liikkeelle. Oli ekoilla demopartyillä jo. Ja siitä eteenpäin tavallaan sitten olin siinä sen 2-3 vuotta Byte Rapersissa ja 90 joinasin Complexiin. Se oli Lahdesta oleva gruppi, mikä oli mun kotikaupunki ja niin kuin ehkä sinällään se lähempänä mua, ne ihmiset siellä. Ja tavallaan siinä samassa grupissa vieläkin. Kaiken näköisiä ihmeellisiä asioita, mitä ollaan tehty ja sitten aina yritetään vieläkin välillä tehdä jotain asioita. Kyllä se Complexissa on ollut kuitenkin aika pitkälti se, sitten jo yli puolet sitä ajasta, että me jotain täysin uutta asiaa, millä vähän kikkaillaan ja tehdään, jos tulee uusia teknologioita tai jotain. Olkoon, että sitten ihan mitä tahansa teknologioita, että vähän testataan niitä, että mitä niillä voisi tehdä. Ja se on myös ehkä toinen syy tehdä niitä demoja. Yksi hienoimmista kehittyvän 3D:n esimerkkeistä nähtiin Complexin 1994 julkaisemassa PC:n Dope-demossa, joka oli ryhmän ydintiimin eli Jugin ja koodari J-Magikin yhteistyön tulos. Complex Dope on sinänsä tosi legendaarinen demo, että se loi itsessään pelkästään isompaa kuin elämämeininkiä, että vähän huijaamalla, mutta kuitenkin niin se loi itsestään semmoisen enemmän mitä se on ja on jäänyt sitä ihmisten mieliin hyvin pitkään. Liioittelulla viitattiin demon näytölle latelemiin epämääräisiin faktoihin, mutta tämä ei vähennä Dopen merkitystä PC-demojen saralla, päinvastoin. Siihen aikaan kun se tuli 95 keväällä, niin sellaisena efekti tai just opus showna, niin jotenkin ihan helvetin siihen aikaan tyylikästä ja kovaa ja tiukkaa kamaa. Vaikka toki liioitteli kaikissa teksteissä ja valehteli täysin yleisölle, mutta sehän vaan kuuluu asiaan. Dopen tekeminen oli kyllä me varmaan viikko tehtiin suunnilleen putkeen, mä tiedän Mä en muista kuinka kauan me tehtiin sitä, mutta se viimeinen puristus oli aika kova, että varmaan 3 päivää oltiin nukkumatta. Ja sitten tämä Dope-demo oli menossa, Norjassa oli nämä demoparit, mihin me oltiin menossa ja me oltiin vähän tyttöystävän kanssa menossa reilausmeiningille siinä, niin me lähdettiin sitten, mä olin nukkunut 3 päivää ja sitten me lähdettiin junalla reilaamaan sitten sinne Norjaan demopartille. Me oltiin ainoat suomalaiset siellä paikalla, että niin siellä se ihan kiinnostava, mutta aika pitkä reissu oli ja se oli erittäin jännittävä se demokilpailu, koska se ensimmäisen kerran kun se ajettiin se demo siellä, se pyöri puolta vauhtia. Siellä ja kaikki ihmetteli ja sitten siinä oli kaikenlaisia muitakin ongelmia, että se äänenlasku oli vähän epämääräinen ja sitten se oli yksi näistä demopartyn järjestäjistä oli vielä tanskalainen vanhempi herrasmies, joka vissiin huijasi kaikki rahat pois sieltä demopartyista, että me voitettiin se kilpailu sieltä, mutta onneksi että oli Coca-Colan myynnistä jäänyt toiseen paikkaan rahaa piiloon, niin tämä toinen pääjärjestäjä demopartyissa haki sieltä käytännössä rahat, millä me saatiin sitten, olisiko nyt 15 000 Norjan kruunua tai jotain. Se oli pääpalkinto. Vahvan 3D-osaamisen ohella Dope muistetaan huikean valtavirrasta eronneen biisinsä ansiosta. Dopesta ekana tulee just mieleen se soundtrack, joka on ihan mielettömän hieno kappale, joka jotenkin nostaa sen demon sellaiseen ehkä legendaariseen arvoon, mitä se on. Ei sitä sillä tavalla hahmottanut, enkä mä hahmottanut tavallaan, että se kappale, mikä siinä oli, minkä olin säveltänyt ja tehnyt, niin että se olisi tavallaan tulisi
tai siis se olisi semmoinen kantava voima siinä demossa myös. Dope-demossa kuitenkaan sitten se leikkaustyö semmoinen ollut niin kuin kuitenkaan, se oli vähän niin kuin slideshow-efektejä tavallaan sillä, ja niitä vähän yritettiin laittaa siihen johonkin tyyliin siihen sen musan tahtiin hieman, mutta siinä oli vähän teknologisia ongelmia, mutta tavallaan sen Dope-kappaleen tekemisestä, että se oli varmaan tainnut vanhoja sointukulkuja ja tavallaan lähtee käsistä se soittaminen, tavallaan, että mitä sormet tekee, niin siitä se tavallaan tuli, ja siinä on niin vaikutteita varmasti tämmöisiä niin kuin, suunnilleen niin kuin Galaktikan tunnari tai joku Tähtien sote, tämmöinen niin kuin pompöösi elokuva, ja sitten on vähän niin kuin ehkä sekoitettu jotain kelttimelodiaa siihen, ja tällaiset se varmaan niin kuin, mitä pyöri päässä. Niin. 3D-skeneen yleistyminen alkoi myös näkyä Amigan AGA-demoissa, joissa oli 1990-luvun puolessa välissä vieläkin vahvempi visuaalinen identiteetti kuin PC-demoissa. Samalla asetelmat olivat kääntyneet niin, että 3D:n suhteen Amiga oli muuttunut haastajaksi PC:n tehojen alati kasvaessa. Kotimaisen Parallax-ryhmän ZIF voitti Assemblyn Amiga-demokilpailun vuonna 1995. Parallaxin ZIF-demo oli kyllä niinku Amigalla sillä, että silloin näytettiin, että periaatteessa nyt pystytään tekemään niinku samaa tavaraa, mitä nopeammalla PC:llä pystyi. Se oli todella hyvä demo aikoinaan. Se oli tosi hyvin ajan tasalla siinä se ZIFfi. Et kun katsoo vertaista aikakauden demoihin, niin siinä on efektit on ajan tasalla. Siinä on tunnelia, jopa semmoinen depth-tunneli, sitten siinä on erilaisia vektoreita, siinä on environment-mäppäykset. Ja se nyt periaatteessa pyörii turbottomalla Amigalla, vaikka paremmin toki turbolla, mutta että se on sille ollut teknisesti tosi hyvä laatuinen produ ja no, edustaa sitä aikakauttaa hyvin. Amigan vahva edustus jatkui vuoden kuluttua Assemblyllä, jolloin asialla oli jälleen kotimainen demoryhmä, tällä kertaa Virtual Dreams. Virtual Dreams lähti käyntiin silleen, että aikoinaan meillä oli skenegroup nimeltä Black Robes, jossa oli mukana Lainemaan Juha, Dr. Skull, minä, Salmisen Jarkko eli Jako ja läjä muita paikallisia sällejä. Ja siinä tapahtui sitten semmoinen juttu, että Black Robes keskittyi ehkä vähän liikaa tähän niin kuin juhlimispuoleen eikä saanut varsinaisesti demoja tehtyä missään vaiheessa, niin sitten siinä kävi sitten silleen, että me otettiin nämä niin kutsutut aktiiviset jäsenet ja lähdettiin siitä perustaa uutta tiimiä sitten, mistä tuli Virtual Dreams. 9192. Mun mielestä me julkaistiin eka Virtual Dreamsin demo 92. Virtual Dreamsin viimeiseksi demoksi jäi Assembly 1996 Amiga-kilpailun voittanut Sumea, jolla lähdettiin tosissaan hakemaan voittoa. Tietysti kun oltiin useampia vuosia väännetty demoa siinä sitten ja ainakaan mulla henkilökohtaisesti ei ollut vielä yhtään niin kuin demokompo-voittoa siinä vaiheessa takana, niin kyllähän siinä tietysti lähdettiin hakemaan sitä sitten vähän siltä pohjalta, että nyt voitetaan Assemblyt henkisesti. Mulla oli kertynyt semmoinen sopiva läjä kaikennäköistä koodimeininkiä 3D-enkineen ja just noita kaikkia filtteröintijuttuja ja semmosia, niin sitten oikeastaan siitä lähdettiin kasaamaan sitä demoa. Ja tärkeä innoittaja tuossa hommassa oli, meillä oli oikeastaan kaksi semmoista niin kuin tyylillistä juttua. Toinen oli semmoinen, kun mä olin nähnyt just noita Silicon Graphicsin vanhoja tai silloin uusia niin kuin noita 3D-demoja, missä meni hienosti polygonia rikki, heitettiin jänistä lattiaa ja sälät lentää, niin sitä lähdettiin vähän hakemaan, että jotain sen tyylistä meininkiä. Ja toinen, mikä meillä oli tietysti varmaan Jarkon kanssa iso innoittaja, oli noin Future Sound of Londonin videot, mitä silloin pyöri. Eli niin kuin oikeastaan niiden kautta haettiin sitä hommaa. Me haluttiin tehdä siitä demosta niin nopeatempoinen ja iskevä. Ja kaikki effarit sun muut ei ole pyörisi siinä ruudulla hirveän kauaa, vaan että katsojoon tulee sellainen fiilis, että se haluaa nähdä se sitten uudestaan. Meillä oli se musa. Oli valmiina ja se tavallaan sovitettiin siihen musaan se koko demo, mutta sitten se vielä viime metreillä se musa vaihtui, mutta se sopi sitten siihenkin. Sami teki uuden musiikin sitten ihan siinä lopussa vielä.
Hiljalleen PC:lle alkoi ilmestyä demoja sekä ryhmiä, joiden luoma visuaalinen jälki ohitti tyylillään Amigan ja skeneen tuli entistä enemmän omaperäisyyttä ja jotkut jopa välttelivät 3D:tä.